Akonniemen avaraluontopodcast. Tervetuloa avaraan luontoon. Tänään meillä on mielenkiintoinen kaveri haastateltavana, Jyri Paavilainen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Miten sä, Jyri, kuvailisit itsesi? Kuka sä oot ja mitä sä teet? Kuka mä oon ja mitä mä teen? Aloitetaan pikkukysymyksellä. No, mä oon tämmönen vähän joka paikka höylä. Tällä hetkellä töitä teen Stronghold-sukseella. Mä siellä vastaan meidän sisällöstä ja tähän verkkovalmennuksia. Joo. Ja muuten niin mulla on kaksi muksua ja vaimo himassa ja perusruuhka vuosi arkeen. Sitten sulla on myös, mitä nämä on, onko nämä ammatteja vai harrastuksia, mutta sä oot räpäytellyt. Harmi, ettei äsken ollut mihki päällä, kun sä räpäytit tässä näin, sulla oli taustat ja kaikki, tää oli hieno kokemus. Ja sit sä oot tehnyt jonkin verran stand-upia, näin mä oon ainakin ymmärtänyt. Joo, mä oon tehnyt jonkin verran stand-upia, mutta keikkojen määrässä niin melko vähän, mutta mulla on toistaiseksi on tämmönen määrittämättömän mittainen tauko käynnissä. Joo, se on mun mielestä hienoa, kun ihmiset määrittelee tauon keston. Se on, no, siis tavallaan ymmärrän, että se on niin kuin helppoa laittaa kalenteriin ja se on niin kuin päätetty ja näin, mutta että niitä aina kuulee välillä, että nyt mä oon vuoden poissa tästä jutusta syystä X, mutta määrittelemätön, aiotko palata? Sitä ei tiedä. Jos mä jossain vaiheessa keksin jotain niin päräyttävää sanottavaa, että on pakko tehdä comeback, niin sitten siinä vaiheessa joo. Mä oon tavannut sut ensimmäisen kerran silleen, että tai ehkä mä, niin kuin sun nimi tuli mun tutkalle Twitterissä, alkoi niin kuin ilmestyä silleen, että J. Paavilainen sitä ja tätä, ja sit mä ehkä aloin seuraankin sua, ja tapasin sut ekan kerran valmennuksessa, missä mä en yhdistänyt niin kuin, ainakaan heti niin kuin tätä Twitter-nikkiä ja miestä, ja katoin vaan, että siellä valmennuksessa on sellainen skarpisti pukeutunut 18-vuotias kundi. Ja sitten mä vähän niin kuin, mun heikko puoli, tai yksi mun heikkouksista on se, että en tuomitse ihmisiä. Mä tavallaan määrittelen ihmiset kategoriaan, ja sitten mä olin, että no katsotaan nyt, niin mikä tämä jampaa, että tuommoinen nuori kloppi tuolla. Ja sitten ei ehkä siinä valmennuksessa, vaan varmaan jossain seuraavassa valmennuksessa, missä olit paikalla, niin sitten me juteltiin ja mä muistan semmoisen saunasessio illalla, että sä kysyit, että arvaa minkä ikäinen mä oon. Ja tää tarina ei ehkä mennyt niin, mutta sitten mä veikkasin, että 24, ja sitten sä sanoit, että sä oot 45 tai jotain vastaavaa. Että se oli joku päätön se ero. Ja mä oikeasti ajattelin, että sä oot vielä nuorempi. Mutta tätä kautta me tutustuttiin. Ja tuossa työkaverin kollega Vesan kanssa juttelin eilen tai illan, jos mä sanoin, että tämä haastattelu, mä oon nyt tehnyt näitä tähän podcastiin, tai nyt 8, ja tämä haastattelu jännittää mua eniten sen takia, että mä oon niin kuin älyllisessä alivoimassa, niin kuin ihan järkyttävässä alivoimassa, ja tähän liittyy se tarina, että me käytiin katsoa jenkkifutista Porvoossa, siitä on jo varmaan 2 vuotta aikaa, vai vuosi ainakin, ja se oli tosi hyvä reissu, mä muistan sen, että me tultiin takaisin, mä puhuttiin eri asioista ja näin, ja sitten kysyttiin, että onko lukenut tätä tai tiedätkö tänne, ja sitten vastasin vaan kaikki, että ei, en tiedä. Ja mä muistasin automatkaan niin aikana, mä olin silleen, että vittu, mä oon tyhmä jätkä. Mä oon tosi pahoillaan. Ei, mutta tää oli hyvä, koska se oli jotenkin, ja se motivoi eteenpäin, mutta se oli vaan niinku, muista sen fiilis, mä olin, että ei vitsi, mä oon tyhmä jätkä. Mutta missään vaiheessa ei tullut tietysti sellaista fiilistä, että mä en voi sanoa asioita tai mitä, mä tuli vaan silleen, että ja ehkä enemmän se oikeasti sitä, että jätkä on niinku lukenut tosi paljon, mä en tiedä kuinka paljon sä luet, mutta mä veikkaan, että sä luet aika paljon, ja sit sä oot opiskellut kieliä. Joo, siis mä menin yliopistolle intin jälkeen lukee englantilaista filologiaa. Ja koskaan en saanut tutkintoa, mutta vaimon sain, että ei ollut ihan hukkareissu sekään. Ja sitten mä menin pariksi vuodeksi töihin ja sitten sen jälkeen kävin lukea Tradenomics, mainonta- ja yritysviestintää. Joo.
Ja tota, mutta enimmäkseen olen niin kuin itse opiskellut ja lukenut. Et tämän hetken työkuvasta ehkä noin 15% on sellaista, mitä mä oon niin kuin formaalisti opiskellut. Joo. Ja tota, niin kuin semmoiset asiat, mitkä mulle on noussut susta, niin on se, että sä oot siis superälykäs, oot oppinut, tiedät asioista tosi paljon, ja sä ilmeisesti muistat aika hyvin asioita. Et tuntuu, että sä oot myös niin kuin valmennuksissa semmoinen, että keneltä varmistetaan, että menihän se näin. Musta on ihanaa, että mä oon tullut tällaisen Antti Akoniin, niin me kehutaan Jyri Paavilaista podcastia. Tää on tää ensimmäinen osio. Nyt pelottaa, mitä siellä tulee. Mutta tuntuu, että sinut varmistetaan ja sitten myös ehkä se, että sä myös korjaat ihmisiä, jos tulee jotain lapsuksia, että silleen jeesa, että pidetään niin kuin asiat asioina ja oikeana viittauksena ja tämmöisenä. Minun pitäisi olla nyt silmälasit, mitä mä nostan. Sinun pitää ehkä hommaa sellaiset imakosilmälasit. Jossain vaiheessa mulla oli sellaiset Lontoosta hommatut, punasankaiset kirkkaat aurinkolasit, ne toimivat oikein nätisti imakolaiseen. Tiedän, että itse asiassa yhden myyjän, joka on semmoinen niin kuin suht vahva käsien heiluttaja tyyppi ja semmoinen niin kuin perusmyyjä, niin sit se hommasi jossain vaiheessa imakolasit silleen, että jos oli mennyt sinne IT-firmaan myymään jotain, niin sit se pystyi niin kuin tavallaan sopeutumaan siihen tilanteeseen jotenkin paremmin. Te teette verkkovalmennuksia, mutta sitten teette myös ihan niin kuin live-valmennuksia tai olette ainakin tehnyt, että nyt ollaan ehkä sielläkin määrittelemättömällä tauolla. Joo, siis mä oon ollut mukana viime vuosina nyt, me ollaan Sarasvuo Jaren kanssa tehty pari vuotta yhteistyötä niin, että on ollut mukana tuottamassa niitä Jarin pitkiä valmennuksia. Ja nyt kun Jarilla on valmennusbreikki päällä, niin nyt niitä ei tietenkään tuu, mutta toivottavasti päästään niitäkin jossain vaiheessa tekemään lisää. Mikä sua kiinnostaa valmentamisessa? Ja teilläkin niin kuin nuo valmennukset on ehkä jollain tapaa, en tiedä, kelle nyt oikeasti on suunnattu, mutta sanoisin, että siellä on aika paljon yrittäjiä, siellä on aika paljon johtoa, mutta sitten siellä on kyllä myös artisteja ja tällaista, joka on mun mielestä ollut tosi nastaa, että siellä on niin kuin vähän joka lähtöön ihmisiä, mutta ehkä, en tiedä onko totta, mutta että niin kuin suuri osa jengistä on yrittäjiä ja ehkä niin kuin johtavassa asemassa tai tällaisia henkilöitä. Joo, aika iso osa on ollut nimenomaan. Toki se johtuu myös siitä, että ne on peruspentille, niin voi olla aika arvokkaita ne valmennukset tai kalliita hinnaltaan. Niin se tietysti vähän rajaa sitä, mutta se ajatus on se, että kun siellä käsitellään sekä niin kuin ihmisen toimintaa sille, että mitä saisi itsestään enemmän irti, niin myös sit liiketoimintaa. Et pointti on se, että siellä olisi joku semmoinen niin kuin vehikkeli, minkä kautta se valmennuksen voisi muuttaa sitten konkreettiseksi arvoksi myöhemmin. Mutta mä luulen, että sekä niissä niin kuin live-valmennuksissa että nyt sitten Stronghold Sukseen verkkovalmennuksissa, niin se kantava teema on ollut se, että meidän tarkoitus on auttaa ihmisiä toteuttamaan itseään korkeammalla tasolla. Eli tekemään sellaisia asioita, mitkä on tärkeitä ja merkityksellisiä, niin että niistä saisi itse enemmän irti. Et toi oli ehkä just se niin kun shokki silloin aikoinaan, kun mä menin ensimmäiseen, se oli Treenershausin koulutus. Johtajuuteen liittyvä koulutus, ja se shokki oli se, että se ensimmäinen viikonloppu, ja itse asiassa suuri osa siitä koulutuksesta, se ei liittynyt siihen mun ennakkokuvaan johtamisesta, tai johtamisvalmennuksesta, niin kuin millään tapaa. Et ensimmäisen viikonloppuna niin pureuduttiin vähän kaikkiin noihin sielussa oleviin traumoihin, ja väännettiin pikku itkut siellä, ja näin poispäin. Sitten oli vain sen jälkeen, että tämä oli hieno kokemus, mutta tämä ei ollut yhtään sitä, mitä mä odotin. Ja ehkä se kiteytyy siihen, että jotta sä voit niin kuin johtaa paremmin tai suoriutua asioista paremmin, niin ensiksi pitää vähän ymmärtää, että mistä sut on tehty ja mitä heikkouksia, vahvuuksia sulla on ja millaisia traumoja siellä on. Ja niin kuin oppii tavallaan aina johtamaan itseään ennen kuin voi johtaa muita, niin siihen se niin kuin mulla ainakin aika pitkälti kiteyty, mutta noissa valmennuksissa just mulle ehkä se siistein juttu on siinä, että se vie mua eteenpäin johtajana, mutta sitten se vie mua eteenpäin ihmisenä, ja se vie mua ehkä enemmän eteenpäin ihmisenä kuin johtajana, niin kuin tälleen se on mulla ainakin niin kuin nyt tässä vaiheessa niin kuin tuntunut. Ja toki siinä on niin kuin hassuja juttuja sellaisia, että niin kuin
mäkin olen just Jari-valmennuksissa käynyt jonkin verran, niin niitä asioita on jalkautunut meidän yritykseen ilman, että niitä on mitenkään jalkautettu aktiivisesti. Että on niinku semmoisia lentäviä lauseita, ja sitten meidän työntekijät sanoo, niin hetkinen, että toi on niinku Jarin suusta, ja missä vaiheessa mä oon edes sanonut tämän, ja tällaisia tapoja toimia ja tämmöisiä, että se on niinku ollut kyllä hieno huomaa, että ne niinku vähän vahingossa on niinku jalkautunut tonne niinku osa. Mikä sun mielestä on niin kuin hienoin, tai mikä sut saa olemaan tuollaisessa valmennushommassa mukana, mikä sut sytyttää? Mua kiinnostaa tosi paljon ymmärtää asioita, siis ylipäänsä. Joo. Kaikenlaisia, että miten asiat toimii, mikä johtuu mistäkin, mikä aiheuttaa mitäkin, mitkä on niin kuin systeemisiä vaikutuksia, että mitkä kaikki tekijät vaikuttaa toisiinsa. Ja sitten niin kuin ihmisen kontekstista myös, minkä takia me toimitaan niin kuin me toimitaan, minkä takia on niin vaikea tehdä asioita paremmin ja mitä se vaatii, että pystyisi A, muuttamaan sitä omaa toimintaa tai B, auttaa jotain muuta tai jotain toista ihmistä muuttaa niiden toimintaa. Ja se niin kuin ylipäänsä mua kiinnostaa se, miten tämä maailma toimii, miten ihmiset toimii, mistä asiat johtuu ja miten niihin mahdollisesti voisi vaikuttaa. Joo. Tuo oli, meinasin tänne tullessa, niin mä mietin, että missä sä voisit mua auttaa nyt. Mutta sitten mä oikeastaan, niin kun mä keksin sen, että mä juon liikaa kahvia, että kerro mulle jotain, mikä saa mua motivoiduttua siihen. Ja automatkalla, joka siis on asuntos ihan naapurissa, niin kestää 5 minuuttia, niin sitten mä ratkaisin tämän ongelman itse. Mulle tuli ajatus siitä, että okei, mä haastan Vesan meidän töistä, jos puhuin aikaisemminkin, niin tämmöisen kahvihaasteeseen. Me ollaan muutaman kerran lopetettu kahvia, juotu vain 1 kuppi kahvia päivässä, mutta mikään niistä ei ole kestänyt. Mä tajusin, että hetkonen, tämä on ehkä väärä lähestymistapa, mun ei pidä lopettaa kahvia, vaan mun pitää sitoa siihen joku juttu. Ja nyt me ensi viikolla aloitetaan, Vesa jo hyväksyi tämän haasteen, niin saa juoda kahvia, mutta per kuppi pitää ensin meditoida 10 minuuttia. Ja tämäkään, en usko ehkä tässä vaiheessa vielä itse ihan täysin, että tämä on niin kuin täysin hyvä ja niin kuin toimiva ratkaisu, mutta kokeillaan. Mutta niin kuin, nyt lennosta en keksi muuta juttua. Minkä takia sä haluat vähentää kahvijuontia? Mä oon koukus siihen, se hallitsee mun tekemistä ehkä liikaa. Mä en niin kuin tavallaan, mä en ehkä tykkää siitä ajatuksesta, että mun pitää aamulla juoda kahvia, jotta mä voin toimia. Ja, okay. Ja ehkä se isoin juttu kuitenkin on se, että mä ruokin kahvilla, mä juon siis ihan oikeasti älyttömiä määriä kahvia, niin, joka ehkä rassaa koulutuksessakin muita ihmisiä, koska mä käyn hakemaan sitä kahvia koko ajan, sitten mä ketuttaan, kun se ennen puolta päivää ehtii loppu se kahvi sieltä, sitten asiakaspalautet. Ja mä ruokin semmoista stressin tunnetta. Mä luulin aluksi, että se on niinku flow, mitä mä ruokin sillä. Mutta se on vaan liitoksissa ehkä jotenkin väärällä tapaa siihen, että mä oon joskus ollut tuottava, kun mä oon juonut pannun kahvia. Ja sitten mä kaipaan sitä fiilistä ja sitten mä juon sitä kahvia. Heti kun tuntuu, että ei ole hommat luistanut, mä hakeen lisää kahvia. Ja se vaan ylläpitää sitä stressiä siellä. Mutta tuossa on mun mielestä semmoinen, mikä on tosi mielenkiintoista. Se, että sulla liittyy, siihen kahvin juomiseen liittyy tunne niin kuin tehokkuudesta. Mm. Ja ne on 2 eri asiaa. Ja jos sä pystyt omassa päässäsi erottelemaan ne, niin sun on tosi paljon helpompi vähentää sitä kahvijuontia, koska se ei enää, koska saman aikaan sulla varmaan on semmoinen fiilis, että sä haluat olla tehokas. Mm, kyllä. Ja pitää saada asioita aikaiseksi. Ja silloin kahvi on ollut väline siihen. Mutta se ei välttämättä enää ole, koska mikä tahansa huume, jos sitä käyttää liikaa, niin se ei enää anna samanlaisia kiksejä. Niin jos sä saat eroteltua ne toisistaan. Me ihmisillä on niinku taipumus yhdistää sellaisia asioita, jotka joskus on liittynyt toisiinsa ehkä, niin me luodaan silleen, että niistä tulee sama asia. Et samana kun lopetin nuuskan käytön, niin se on mulle niinku hyvin selkeä. Mä edelleen kaipaan sitä fiilistä, mutta se fiilis ei ole niinku silloin, kun mä sitä käytin, vaan se on tyyliin se ensimmäinen nuuska. Sitä fiilistä mä kaipaan.
mutta mä en saa sitä enää. No, niin kaikissa päihteissä, kaikki päihteiden niin. käyttäjät hakee sitä ensimmäistä. Mun on hyvä niin kuin absoluuttistina puhua päihteitä käyttäjistä, mutta asioita pystyy tarkastelemaan myös objektiivisesti. Ja sitten mä tiedän sen, että mulla on, mä tiedän, onko mulla on joku dopamiininarkki tai joku tämmöinen, ja sitten mä jotenkin niin kuin haluan sitä jollain tapaa hillitä, ja sen takia tämä meditoinnin liittäminen sen kahviin on mun mielestä aivan nerokas idea, koska mä todennäköisesti saan siitä sitä fiiliä. Hyvä Antti. Saan sitä fiilistä. Tai mä saan varmaan työtehoja sillä lisättyä, ja mä toivon, että siinä käy silleen, että sen meditaatiosession jälkeen mä oon silleen, että mä en tarvista kahvia. Mutta katsotaan, miten siinä käy. Mut se on ihan hyvä keino. Mulle siis mä voin kertoa storin yhdestä omakohtaisesta kokemuksesta, kun kaksi tällaista uskomusta on liittynyt toisiin, jotka ei itse asiassa kuulu toisiinsa. Siis aikanaan, mitä se olisi ollut 2011, mulle diagnosoitiin semmoinen keskivakava burnout, ja siitä toipuessa, niin mä huomasin, että kun työkuorma alkoi tulla vähän lisää, niin mua alkoi ahdistaa tosi paljon. Ja mun oli vaikea saada tehoja irti sen takia. Ennen kuin mä sitten tajusin, että se ahdistaa sen takia, että se burnoutin ahdistus liittyi silloin kokemuksellisesti kasvavaan stressikuormaan, yeah. jolloin niistä kahdesta asiasta tuli sama asia. Eli lisää stressiä tarkoittaa ahdistusta. Ja ennen kuin sen pystyi katkaisemaan sen siten niiden kahden ajatuksen väliltä, niin ei pystynyt kuormittamaan itseään lisää. Mutta heti kun mä hoksasin, että hei, tässähän on kysymys siitä, että mä vaan yritän, niin kun mä koen, että mä oon burnoutissa, kun mä lisään kuormaa. Mm. Mutta jotta ihminen voisi toipua, niin ihmisen pitää pikkuhiljaa kasvattaa sitä kuormaa ja niin kun mennä sinne epämukavuusalueelle ja pikkuhiljaa rakentaa sitä kapasiteettia uudestaan takaisin. Ja se on välttämätöntä, jotta ihminen voisi toipua, koska muuten ihminen jää pysyvästi sinne alemmalle tasolle. Niin tässä on niin kun sama asia, että meillä on tosi paljon sellaisia asioita, jotka liittyy toisiinsa meidän päässä, jotka ei oikeasti liity toisiinsa. Ja sitten tuossa on ehkä se, että nyt jos mä juon, nyt on toi kolmas kuppi tänään, niin ja siis kello on 9.15, niin sä oot meditoinut jo puoli tuntia. Eikö se alkaa ensi viikon. niin. Mä luulen, että mun on vaikeampi erottaa näitä asioita toisistaan, mitä enemmän mä oon juonut kahvia. Mä luulen, että siinä on sellainen, että mä menen semmoiseen moodiin, missä mun on vaikea pysähtyä, mun on vaikea niin kuin oikeasti ehkä erottaa niitä omia tuntemuksia ja tunteita. Niin senkin takia mä innolla odotan sitä ensi viikkoa, että mitä tapahtuu. Ja tässä on mahtavaa siis se, että niin kuin sen jälkeen, kun sä oot yrittänyt muokata omia ajatuksiasi ja asennoitua kahvijuomiseen eri tavalla, niin se, mitä sä nyt oot kokeilemassa, on se, että sä muutat toiminnan ensin. Kyllä, joo. Sitten mutta siinä on just se, että se ei ole mikä tahansa toiminta, vaan kun se on se meditaatio, jonka mä tiedän, että mulla itselläni niin se vaikuttaa aika paljon siihen, mitä mä reagoin asioihin. Mielenkiintoinen kokeilu. Katsotaan, kauan sitä kestää ja varmasti raportoin tänne. Sä luet paljon. Mikä on semmoinen kirja, mitä... Tämä voi olla kaksiosainen, tämä voi olla yksiosainen. Mitä sä suosittelisit kuulijoille tai mitä sä suosittelisit mulle, mitä pitäisi lukea? No kaikille mä suosittelen Daniel Kahnemanin Thinking Fast and Slow-kirjaa, joka on mahdollisesti paras kirja, jonka mä oon koskaan lukenut. Ja se on semmoinen, niin kuin kaikkien, jotka on millään tavalla tekemisissä ihmisten kanssa, pitäisi lukea se. Se on aika tiukkaa tavaraa, vaatii jonkin verran aikaa pureskella sitä läpi, ja jokaisesta kappaleesta löytyy jotain, niin kuin, jotain oivaltavaa, tai jokaisesta luvusta jotain oivaltavaa. Ja sulle mä suosittelisin Nick Hornbyn romaania Slam, joka muistaakseni on suomennettu Skeittari. Se kertoo semmoista 13-vuotiaasta pojasta, muistaakseni se oli 13-vuotias poika, joka sillä on Tony Hawk -juliste seinällä, ja sitten kun sillä on ongelmia elämässä, niin sitten juttelee sen Tony Hawk -julisteen kanssa, ja Tony Hawk -juliste vastaa sille, mutta se vastaa vain
niillä sanoilla, mitä se on lukenut Tony Hawkin elämänkerrasta Tony Hawkin sanomana. Joo, joo. Toi kuulostaa erittäin mielenkiintoisen. Mulla oli Marko Suomi kanssa 2 jaksoa sitten vieraana, ja Marko tuli kanssa hyviä kirjavinkkejä, ja pakko myöntää, että niin kun Thinking Fast and Slow on niin kun mun lukulistalla, mä en ole sitä lukenut, kirja löytyy, mutta se on jotenkin, jostain siis on vaan pyörinyt pöydällä, mä en ole aloittanut sitä lukemaan, niin pitää lukea se, ja toi Slam kuulostaa myös hyvältä. Ja liittyy ehkä myös vähän siihen niin kuin tähän rap-puoleen jollain tasolla. Mä itse asiassa alustuksen ehkä laitoin tämmöisen hienon paidankin, joka oli vähän rap-teemainen brändi, mitä mä oon ollut valitettavasti luomassa. Ghetto Snatch-niminen painonnostoskaapa, joka on aloitettu joku 3 vuotta sitten. Voin kertoa, että siihen liittyvä semmoinen nopea tarina, siis nimi on huono, tiedetään, mutta se oli paras, mitä silloin keksittiin, ja sitten oli vaan paineet saada se kisa ulos ja näin. Googlen kuvahaku tällä hetkellä näyttää hyvin erilaiselta kuin mitä se silloin ensimmäisenä vuonna näytti. Voi vain kuvitella. Joo, sit tuli hyvin palautetta. Mutta siis niille, jotka ei tiedä, niin sana snatch, ei kannata lähteä googlaa kuvahausta ilman, että laittaa siihen weightlifting alkuun. Mutta me ollaan osaltamme parannettu nyt tätä kuvahakua. Miten sä oot päätynyt tekemään räppiä ja paljon sä oot tehnyt sitä? Tai mikä sä oot ehkä ajanut siihen? Mä ehkä päädyin räppiin alun perin, mä vähän paljastan ikääni myös tässä, että mä oon kuunnellut C-kasetteja lapsena. Oli semmoinen TLC:n Crazy Sexy Cool-levy, ja niillä oli semmoinen biisi kuin Waterfalls, ja siinä Lisa Left Eye Lopez räppää, se on ensimmäinen räppiversio, jonka mä oon opetellut ulkoa. Ja sitten mulla oli semmoinen kaveri kuin Venäläisen Anssi, joka tutustutti mut, se pisti mut kuuntelemaan Cypress Hillin ja Fugeesin Boom Bidi Bye Bye remixin. Ja sitten mä kuuntelin, että tää on niin siistin kuulostaja. Sitten niin pikkuhiljaa rupesin niin perehtyä enemmän. Ja mun ensimmäinen CD oli Coolion Gangsta's Paradise. Sitten se isommin se lähti oikeastaan niin kuin varmaan Tupakin Greatest Hits-levyn kautta. Et mä ostin sen ja sitten rupesin funtsiin, että tässähän voisi jotain niin kuin ehkä itsekin kirjoitella. Ja sitten mä muistan, Palefacelta tuli aika sinkku, Fintelligence tuli ulos ja Seremoniamestari ensimmäinen sinkku. Sitten huomasin, että, niin kuin, että okei, mä olisin kasvanut Lappeenrannassa ja siellä ihan hirveästi ei siihen aikaan muita räppäreitä ollut. Joo. Sitten mä rupesin jotain kirjoittelemaan ja sitten vähän jäi taka-alalle, kunnes mä sitten muutin stadiin. Ja sitten siellä oli yksi kaveri, Silvennoisen Heikki, joka on nykyään muistaakseni siskolla töissä. Et jos siskolta kuunnellaan, niin käykääs kysyä Heikiltä, että miten sinä harmonian räppiura on mennyt. Ja sitten me ruvettiin niin kuin tehtiin muutama biisi ja sitten me tehtiin suomeksi EP ja sitten me tehtiin suomeksi levy ja sitten me tein yhden solo-EP englanniksi. Ja siitä tuli tosi hyvää palautetta, josta mä ylpistyin sille, että mä totesin, että mä oon niin vitu hyvä, että nyt ei tarvitse enää tehdä töitä. ja sitten siinä kävi silleen, että mä tietysti nuoruuden hybriksessä kuvittelin, että mä oon niin hyvä, että mut pitäisi tulla hakea keikoille. Ja sitten kun muut lähti diilaa itselleen keikkoja, niin mä sitten huomasin, että ei mulla riittänytkään keikkoa ja sitten vähän se hybris kääntyi katkeruuden puolelle ja sitten mä lopetin sen sinne. Ja onko tulos comeback jossain vaiheessa? Mahdollisesti. Mä oon nyt yhden biisin tehnyt tässä tänä kesänä Silkin Pehmeen kanssa. Silkin Pehmeältä tuli biitti ja mä tein siihen 2 säkkäriä. Nyt saattaa olla, että mä tein kertsi itse Antilon niin kiirusta noiden omien musaprokkisten kanssa, että ei olla ehditty treffaa, mutta katsotaan, että miten kovasti vähän kutkuttaisi vielä. No. Mikä tämä liittyy ehkä siihen, että mulla ei ole itsellä ollut mitään kulttuuriharrastusta käytännössä niin kuin
ala-asteen nokkahuilu episodin jälkeen, nyt mä oon niin kuin alkanut, mä päätin, että stand-upista tulee niin kuin semmoinen mun kulttuuriharrastus. Se on sitä mun kulttuuria. Ehkä jollain tapaa tämän podcastinkin voi lukea jo taiteen laariin. Periaatteessa teen asiaa, mistä tykkään, mistä ei tule ikinä rahallista korvausta tulemaan, ja niin kuin yritän tehdä sitä mahdollisimman hyvin. Okei, mä ymmärrän, että tämä podcastin laatu ja nämä mikit ei ole parhaat. Mä haluan tähän sanoa tärkeän jutun, koska jos joku taiteilija kuuntelee, niin tämä antilause, että tästä ei koskaan tule rahaa tulee, niin se ei kuulu. Siis älkää nyt vittu luulko, että taide on sitä, mistä ei saa rahaa. Sitten, koska tämä on niin kuin harhaluulo, joka on tosi vahvasti valalla, että you're supposed to be a starving artist, ja se on ihan paskaa. Mä oon oikeasti ihan samaa mieltä. Ehkä tämä on niinku itselle vaan semmoinen mindsetti, että älä nyt luule liikoja. Ei, mutta siis tämä on tosi hyvä keskustelu, koska tosi moni taiteilija ajattelee, että jos mä saan tästä rahaa, niin sitä ei ole enää aitoa taidetta. Jep. Ja niinku, se on iso ongelma, koska ihmisten pitäisi saada enemmän rahaa siitä omasta taiteestaan. Ja plus, että mä allekirjoitan Seth Godinin määritelmän taiteelle, että kaikki on taidetta. Kyllä. Jos sä oot tarjoilija, niin se on sun taidetta. Ja sit sä opettelet olemaan paras tarjoilija, mitä sä pystyt. Jos sä koodaat, niin se koodaaminen on sun taidetta. Ja siis onhan se raha niin kuin hyvä palaute siitä, että teetkö sä asioita, joista niin kuin jengi tykkää. Että jos kukaan ei ole valmis maksamaan sulle euroakaan siitä, mitä sä teet, niin todennäköisesti sä teet joko väärälle yleisölle tai jos teet sitä tosi huonosti. Niin kuin McLemore sanoi, make the money, don't let the money make you. Mä sain Pesalta myös hyvän tähän liittyvän pointin, miten tämä keskustelu pitäisi aloittaa, ja mun pitää McLemoren levyä haukkua, uutta levyä haukkua, niin sitten se lähtee siitä hyvin liikkeelle, mutta pakko myöntää, en ole kuunnellut. No mä olin vähän pettynyt. Mun mielestä se toinen levy oli niin törkeen hyvä, että mun mielestä sen olisi pitänyt myydä paremmin. Mutta se ei myynyt niin hyvin, ja nyt musta tuntuu, siis tämä kolmas levyhän, McLemore ei ole tehnyt sitä Ryan Lewisin kanssa, vaan se on tehnyt niinku eri tuottajien kanssa. Ja parin ensikuuntelun perusteella musta se ei ole niin hyvä kuin se oli se edellinen. Katsotaan, miten tämä lisäkuunteluilla lähtee. Miten sä luulet, tai uskotko, että rap on muuttanut sua, niin kuin rapin kuuntelu? Nuorella iällä on aloittanut kuuntelemaan. Enkä mä tiedä silleen mitään merkitystä, onko se kyse räpistä vai muuta, mutta että räppi on ehkä varsinkin silloin ollut ehkä vähän enemmän kantaa ottavampaa kuin muu musiikki. En mä tiedä, onko se. Mä oon myös kuunnellut esimerkiksi Bad Religion, joka on niin kuin todella kantaa ottavaa, mutta ihmiset ei vaan ehkä samalla tavalla hahmota sitä. Siinä on niin hienoja sanoja ja se verhotaan punkkiin, niin ihmiset ei niin kuin, mutta totta kai punkhan on ollut kantaa ottavaa. Miten rapin kuuntelu on muuttanut? No se on ainakin muuttanut mun suhdetta kieleen, eli se millä tavalla mä suhtaudun sanoihin sekä englanniksi että suomeksi, niiden merkityksiin, niiden muotoon. Se on muuttanut se, miten mä katon ympäröivää maailmaa, koska kieli muodostaa sen, miten me hahmotetaan maailma meidän ympärillä. Ja B, se on tuonut mun elämään aika paljon misogyniaa, josta mä olen viime vuosina päässyt onneksi vähän irti. Että kyllähän se on niin kuin aika semmoinen maskuliinisuuden niin kuin kyllästämä kulttuuri ja melko toksisen maskuliinisuuden. Kyllä, joo. Tämä tuli vaan mulle mieleen silleen, että mulla itse asiassa jossain valmennuksessa tuli tämmöinen itselle uusi juttu, että on tämmöinen kapinallinen persoonatyyppi. Tämä persoonallisuustyyppi, ja sitten mä itse asiassa täällä Merilehdon Antille, kehen törmäsit tuossa ennen kuin tultiin tähän, niin sen koulutuksen jälkeen soitin silleen, että vitsi, en ole ikinä ajatellut, että mä olen kapinallinen, että kun mulla on kaikki niin kuin lähtökohtaisesti, jos joku käskee mua tekemään, niin se ensimmäinen reaktio syvällä sisimmässä on silleen, että en tee ihan sama, mitä se käski tekee, ja sitten Merilehto vaan nauroi, että nyt sä tajusit tän, että 38 vuotta sä oot vaan mennyt tuolla ja luullut, että sä et ole kapinallinen ja nyt sä tajusit tän. Ja sitten mä aloin kelaan sitä, että mun ensimmäinen C-kasetti on ollut Public Enemy, Fear of a Black Planet,
jossa on niin kuin Fight the Power ja kaikki nämä niin kuin biisit ja silleen, niitä kuunnellut ja silleen, en tiedä edes miksi me ollaan vihaisia, mutta että me ollaan vihaisia. Ymmärtänyt puoliakaan sanoista ja näin poispäin, kuunnellut sitä ihan fiiliksistä. Mä olen oikein, että onko se syy, eikä se varmasti oikeasti ole se syy, että se on jotain muuta, mutta tota, jotenkin niin kuin, ehkä sieltä on jollain tapaa semmoinen arvostaa kapinallisuutta ja ehkä se, en voi edes sanoa, että niin kuin jotenkin kyseenalaistaa, vaan jotenkin vaan haluan vänkään vastaan, ehkä se on se. Mä luulen, että se sun kapinallisuus on se syy, minkä takia se Public Enemyn kanssa viehätti sua. Että se todennäköisesti se menee se niin se voi päin. Olla, joo, näin. Mutta nyt kun sä oot tämmönen kapinallinen, niin mä käsken sua, että sun pitää juoda enemmän kahvia. Kiitos. Nyt se tarvitsee. Sä puhuit tosta kirjoittamisesta ja tavallaan kielestä, että se kiinnostaa. Ja se on mun mielestä silleen sidoksissa aika paljon stand-upia. Ja stand-upin kirjoittamisesta on niin kuin erilaisia tapoja ja osa kirjoittaa aika tarkkaankin. Mä veikkaan, että se kirjoitetaan aika tarkkaan niin kuin jutut auki. Mm-hmm. Miten sä näet, tai ehkä tässäkin niin kuin hyvä lähteä siitä, että miksi sä menit ekan kerran keikalle? Koska mä luin kirjan. mä luin Judi Denchin Comedy Biblein ja sitten niinku, siinä heitin yhdelle kaverille viestiä, että kun siinä puhuttiin siinä kirjassa siitä, että get a comedy buddy ja rupeat tekemään. Sitten mä heitin yhdelle friendille, että hei, että haluatko ruveta mun comedy buddyiksi, että niinku, tehdään niinku, kirjoitetaan juttuja ja sitten käydään stand-up-keikalle. Sitten heille, että tosi hyvä ajatus, mutta ei. Ja sitten mä ajattelin, että näin, että mä käyn katsoa. Sitten kävin Bar Backerin katsoa, siellä oli semmoinen open mic-klubi. Ja sitten mä kävin siellä kyseessä MCL-klubin jälkeen, että hei, että koska pääsis tekemään keikkaa. Ja sitten niin että sanoin, että okei, että kahden viikon päästä tuu vaan. Sitten mä menin, mä kirjoitin juttuja valmiiksi. Mulla oli tosi, tosi hyviä juttuja. Ja sitten mä olin 3 minuuttia lavalla, kukaan ei naurunut kertaakaan. Ja sitten totesin, että vittu, tää on siisti. Et siis yleensä jengille eka keikka on tosi hyvä ja toka keikka on ihan paska. Niin mulla meni just toisinpäin. Et eka keikka oli täysin kuolema ja sitten toka keikka oli niinku paljon parempi kokemus. Mut mua kiinnosti se niinku ehkä enemmän älyllisenä haasteena se stand-up ja se vitsien kirjoittaminen. Mä olen katsonut jotain niinku Michael McIntyre-juttuja, jossa se niinku ottaa 3 erillistä niin kuin vitsiä ja sitten yhtäkkiä lopulta niin kuin nitoa ne kaikki 3 yhteen sellaiseen nättiin pakettiin ja ojentaa se yleisölle, että kas tässä. Ja silloin oli semmoinen haave, että joku päivä jos itse osaisi niin kuin kirjoittaa samalla tavalla toi, kuljettaa sitä tarinaa yhtä taitavasti. Ja niin kuin mulle se on enemmän, niin kuin mä katson sitä sellaisella rakenteellisella tasolla. Mä en tiedä, saako se kiinni siis sille metatasolla, että niin kuin tämä fakta johtaa tämän tänne ja sitten tämä piirre paljastaa yleisölle, että se onkin tämä A, mutta sitten mä paljastankin, että eikö se oli tämä B ja sitten nauraa, koska kaksi ajatusta, jotka molemmat on ollut niiden päässä, mutta niiden välillä ei ollut yhteyttä, niin yhtäkkiä niiden välillä muodostui yhteys. Joo, ton saan ja niin kuin saan siitä hyvin kiinni. Ja mulla oli sitten toisesta tavallaan sit tarinan kuljetuksesta itsellä kanssa niinku semmoisia harhoja, kun meni ekalle keikalle, sitten mietin, että miten mä sidon tämän yhteen, tämän koko jutun. Ja jollekin sitten kommentoi, sit sille, että hei, come on, että se on sun eka keikka, että niinku ihan sille mitään merkitystä. Joo, siis se eka jos malttaisi 10 vuotta tehdä niitä one-linereita ja niitä irtojuttuja, niin sitten pikkuhiljaa ymmärtäisi, mikä on hauskaa ja mikä niin. Ja sitten just niin kun nyt 6 keikan valtavalla kokemuksella, niin mä oon ihan samaa mieltä tämän kommentoijan kanssa, että sille mitään merkitystä, että kunhan nyt saa jengin nauramaan, lähdetään siitä liikkeelle. Ja että ihan sama millä tapaa, että 5. keikalla mulla oli jo pieruvitsejä. Okei, okay, 7. on kainalopieru. Siihen tähdätään. Mutta tähän niinku liittyy, mä en tiedä, onko nähnyt Ira Glassin, joka tekee This American Life-radio-ohjelmaa. Sillä on semmoinen haastis, missä kertoo niinku luovasta prosessista ja siitä, miten ihmiset niin kun
ne rupeaa tekemään luovia juttuja sen takia, että ne tykkää niistä asioista tai niillä on niinku really good taste, että ne pystyy kertoa, että toi on hyvää, toi on paskaa, toi on siistiä, tollaista mä haluan tehdä. Ja kun ne rupeaa tekemään sitä, niin niiden taidot on ihan paskat. Mm. Ja niin kuin ensimmäiset muutaman vuoden sä teet vaan ihan hirveätä paskaa. Ja koska sun distinktiokyky, sun kyky erottaa hyvät jutut, on edelleen niin hyvä, että sä oot saattanut kasvaa siinä kulttuurissa, sä oot oppinut tunnistaa, että toi on hyvää, toi ei ole hyvää, toi on hyvää, toi on tosi hyvää. Niin sä näet, että miten hirveätä paskaa sä suolat. Yep. Ja tosi monessa kohtaa jengi ei vaan siedä sitä niin kuin ristiriitaa tai jännitettä sen välillä, että mä teen, mä haluaisin tehdä tosi hyviä juttuja, mä tiedän mikä on hyvää, mutta mä en osaa kuin tuottaa paskaa. Ja ennen kuin sä oot tuottanut riittävästi sitä paskaa, niin sä et koskaan pääse sille tasolle, että sä voisit tuottaa jotain mielekästä. Just näin. Ja mulla oli näitä niinku harhoja, mitä liittyi itsellä stand-upiin, oli se, että mun pitää säästää näitä hyviä juttuja, että älä vielä käytä niitä. No, ne ei ollut hyviä juttuja. Nyt jos mä saisin, mulla on sen verran keikkoja puukata, mun pitää keksiä uutta materiaalia. Nyt jos mulla olisi yhtään hyvä, edes niinku aihioon, niin mä käyttäisin sen. Niin mä käyttäisin ne saman tien. Sitten kaksi muuta harhaa, joihin mä uskon edelleen, joka liittyy vähän tuohon, mitä sä sanoit. Mä oon kattonut stand-upia 94 vuodesta eteenpäin. Silloin kun Conan alkoi näkyä ensimmäisen kerran jossain Sky Oneilla tai jollain tällaisella, mä oon kattonut, niin kun mä katoin järkyttävät. Mä katoin varmaan 5 vuotta putkeen niin kaikki Conan O'Brien jaksot, mitä tuli. Ja sit siellä on niin käytännössä joka ilta, melkein joka ilta on stand-up-koomikko. Ja komiikka ylipäänsä on niin kiinnostunut. Mä oon kattonut valtavat määrät niin komediaa ja komiikkaa. Myös niin kuin, jostain syystä mä tykkään niin huonoista komedialeffoista. Siis semmosia tulee Netflixiin ja joku Mall Cop, mitä näitä onkaan. Todella huonoja elokuvia, mutta sitten kun niissä on komiikkaa tekeviä tyyppejä, niin mä koen, että mä opin niistä jotain. Noin pikkujuttu, eikä ne kokonaisuutena ne leffat ole hyviä, mutta mä vaan tykkään seuraa sitä ja ehkä yrittää oppia sieltä. Ja sitten toinen on niin kuin se, että mä en missään nimessä ole mikään luontainen esiintyjä, mutta pelkästään myyntiä tekemällä, niin mulla on tullut semmoinen itsevarmuus, että mä pystyn piilottamaan ne paniikinomaiset ajatukset ja reaktiot ja näin. Ja se niin kun, siitä tuli palautetta jo niin kun ekalla keikallakin, että niin kun puhuin tästä varmaan viime jaksossakin tai jossain jaksossa, mutta se oli, mua ei mikään jännittänyt niin paljon kuin se eka keikka. Ei mikään, mitä mä oon tehnyt, niin ei jännittänyt niin paljon. Mutta silti mua tuntemattomalle ihmiselle se ei näy niin kuin käytännössä ollenkaan siinä keikalla. Mutta sitten taas mä itse tunnistan ne jutut ja on siellä niin kuin ajoitukseen liittyviä juttuja näin niin kuin 6 keikan jälkeen voi sanoa, että se olisi voinut mennä näin paremmin ja muuta. Mutta se oli niin kuin semihelppoa. Mutta mulle just toi, että mä oon kattonut sen verran paljon komiikkaa, niin mä tunnistan hyvin sellaisia juttuja, mistä mä tykkään. Enkä mä sano, että ne on niin kuin huonoa juttuja ja siinkin nauraa, se on ihan fine. Mutta mä tykkään tietynlaisista jutuista ja vaikka se joku komiikan tyyli ei puhuttelisi mua, niin mä pystyn sanoa, että toi on mun mielestä, niin kuin, tossa oli, toi oli fiksu tehty ja toi oli niin kuin rakenne oli hyvä ja näin, että toi on niin kuin jees. Ja valitettavasti niin se on myös hyvin selvä, kun katsoo niitä omia keikkoja, mikä on hyvä ja mikä ei. Mm-hmm. Ja mä itse sorun ehkä siihen, että sinne tulee sellaista turhaa kamaa, niin kuin täytettä, mitä ei, mä en jostain syystä vielä ainakaan niin kuin kovin herkästi sitä kirjoittaessa tajuu. Mä ajattelen, että tämä on tosi olennainen juttu. Ja sitten se ei niin kuin katsoa se keikan, niin silleen, miksi sä sanoit, että toi ei niin kuin liity mihinkään, ota pois se sieltä. Ja se on tosi yleistä, että sinne tulee sellaisia niin kuin täytesanoja tai täytelauseita tai täyterönsyjä. Jep. Siis saattaa olla, että siellä on 1,5 minuutin jakso, joka ei kuulu millään tavalla siihen koko rutiiniin. Kyllä. Ja mutta joo, siis toi ehkä kiteytyy myös siihen, että tehdään luovia asioita. Niin kun, mä en ehkä tee taidetta, mä teen luovia asioita ja nämä formaatit on semmoista. Kaikki on taidetta. Mutta nämä niinku molemmat, niinku tämä stand-up ja tämä podcasti mulla, niin on sellaisia, joita kukaan ei rajoita. Ei ole sitä tyyppiä sanomassa, teen näin.
Et toki saa palautetta asioista ja näin poispäin, mutta et mä saan päättää, mitä mä teen. Sun pitää Antti tehdä niin kuin sä haluat. Yes, kiitos. Hirveä dilemma. Elämä on paradokseja. Mikä on sun niin kuin hienoin muisto stand-upin osalta? Stand-upin osalta? Luulen, että se liittyy komiikkaleireihin. Stand-up-koomikoiden kesäleirejä on järjestetty nyt siis 5 kertaa, ja mä oon joka kerta ollut muonitusvastuussa siellä, ja siellä on kyllä niin kuin hienoja hetkiä, ja joka vuosi. Ja toinen, mikä on hieno, mä aikanaan sain 36 tunnin varoajalla, tuli pyyntö mennä verohallintoon tekemään tätä pikkujoulukeikkaa. Niin mä muistan siellä mä onnistuin siinä 36 tunnissa, mä onnistuin räätälöimään. Tämä ei varmaan perusihmisille avaudu. Mä tein siis 3,5 minuuttia matskua 1,5 päivässä niin kuin verohallinnolle räätälöiden. Niin kuin, ja oikeastaan jokainen juttu niistä toimi, mikä oli mahtavaa. Et niin kuin, siinä sai sen vähän, mitä komikasta ymmärtää, niin sai pistää oikeasti testiin, että se oli kyllä hyvä keikka. Mitä sitten toisessa ääripäässä, mikä on hirveän, oliko se ensimmäinen keikka? Ei hirveän, mä muistin, mä olin menossa On The Rocksiin, se oli silloin vielä Mikon kadulla, ja mä olin valmistellut se 5 minuuttia. Mulla oli ehkä niin kuin 4 minuuttia matskua ja minuutti awkward silence. niin mä menin paikalle ja Ali Jahangiri, jonka piti olla MC:nä, ei ollut silloin, ja Vilja Heikki oli siellä MC:nä, ja Heikki sanoi, että Ali sanoi mulle, että sä teet 7 minuuttia. Itse asiassa. Et mä en tiedä, että onko mulla 7 minuuttia matkua. No ei, kerro kaikki, mitä sulla on. Ja sitten mä kerron kaikki, mitä mulla on. Ja se, mä muistan, että jätinkö mä sieltä yhtään juttua niistä 7 minuuttia sitten enää settiin sen jälkeen. Mä totesin, että eiköhän nämä ole kaikki nähty. Oi. Lempikoomikko. Tämä on paha. Viime aikoina Bo Burnham ja Mike Birbiglia on ollut sellaisia, mistä mä oon tykännyt tosi paljon. Mä melkein haluaisin myös sanoa Hasan Minhaj, koska se Netflix-spessu oli niin mahtava, mutta se ei enää ole niinku pelkästään komiikkaa, että se menee mun mielestä enemmän niinku koko esityksen puolelle. Ja Luista mä oon tykännyt joskus, nyt nämä viimeaikaiset epäilyt on silleen, että mä en tiedä, kannattaako nyt enää hirveästi fanittaa, että on niin kuin aika ristiriitainen persoona. Joo, ja siis se, no näin jälkikäteen, jos nyt nämä pitää paikkansa, niin tavallaan se olisi ehkä sieltä rivien välistä voinut lukea, että se lavahenkilö on pitkälti sama henkilö sit lavan ulkopuolella, mutta mä vielä toivon, että nämä nyt ei pitäisi paikkaansa, mutta kyllä se nyt vahvasti näyttää siltä, että nämä huut ehkä jollain tapaa ainakin pitää paikkaansa. Ja se ongelma on mun mielestä siinä, että jos se komiikka olisi, ei vaatisi niin paljon luottamusta siitä tyypistä, että sä et oikeasti tee näitä juttuja, niin se olisi varmaan niin kuin, mä pystyisin ehkä nauttimaan siitä komiikasta edelleen. Joo. Mutta nyt on niin kuin silleen, että tulee se fiilis, että okei, aikaisemmin kun sä sanoit noin, mä olin silleen, että sä tietenkään teen noin tai ajattelen noin, mutta nyt mä en enää varma. Että ehkä sä oot oikeasti noin niin kuin hullu. Mutta siis varmasti aika kertoo meille sitten, että mitä on tapahtunut ja näin. Mutta se on tosi sääli, koska mä taas niin kuin tykkäsin just monessa mielessä siitä sen komiikasta, joka veti vähän maton pois alta sitten ehkä näin jutut, mutta se on semmoista. Entä Suomesta? Mainitse, kuka on Suomen paras koomikko? Täällä saa paljon kavereita. Määritellään se niin, että kenen komiikasta sä henkilökohtaisesti saat eniten kiksejä? Mä arvostan tosi paljon sitä, miten kirkkaasti esimerkiksi Lindströmin Jukka ajattelee. Ja
sit mä ihailen Rimpelän Annan kykyä löytää hauskuus niin arkipäiväisistä ja yksinkertaisista asioista. Ja mä arvostan tosi paljon sitä, että mitä Jamie McDonald tekee. Että niin kun omista lähtökohdistaan advokoi itselleen tärkeitä asioita. Ja sitten Leo Viking Holmström on niin fucking sekaisin, että niin kun pakko arvostaa sitä, että se on niin kun tosi niin kun out there. Noi on kaikki mun mielestä tosi hyviä. Noista ehkä silleen, mitä nousee, niin just se, että snadisti samaa, mitä mä koin siinä automatkalla takaisin Porvoosta, niin Jukan jutuissa on, että ne on superfiksuja, eikä se lavalla tietenkään heitä sellaisen, mä nyt en tajunnut, mutta siinä on niinku myös se, että mä luulen, että no, hän osaa varmasti valita juttunsa, mutta tietyissä tilanteissa ja testimateriaalia tällaista niin kokeiluseteistä treeniklubeilla, niin huomaa sen, että jengi ei niin kuin pysy ihan kärryillä kaikissa jutuissa, kun se hakee niitä rajoja, että mitä tehdään ja muuta. Niin, mutta sitä on silti viihdyttävä seurata, koska se yllättää niin kuin senkin, ja sitten tulee ehkä just enemmän hauskaa siitä, mikä se hänen oman reaktionsa. Että okei, että feminismistä niin kuin puhuminen ei vieläkään ehkä se helpoin aihe miehelle ainakaan. Joo, se riippuu tietysti klubista. Sitten jos on Feminist Comedy Clubilla, niin sitä on asiat vähän helpompi. Joo, tosin tämä, mitä... No joo, ei mennä siihen. Siihen haettiin äärillä jo. Mulla itse, mä en tiedä, onko nähnyt sellaista kaveria, mä en tiedä, kuinka kauan Ero on tehnyt komiikkaa, mutta Eero Korso vetää käytännössä niin härskeä one-linereita, että niinku jengi ei edes oikeastaan naura, vaan ne niinku sille pyörii tuolissa ja on sille, että miksi näin sanotaan, ja siis se on kuulijoille, olen ehkä taas tätäkin heikuttanut, mutta kertaus on opinto ja näin äiti, niin se on semmoinen niinku unelmavävyn näköinen kaveri sille, että voisi tehdä jotain mallin hommia. Sitten sillä on semmoinen vieno hymy aina jutun jälkeen, ja se sanoo niin härskeä ja absurdeja juttuja, että niinku kukaan ei ole varmaan niinku ennen sanonut Suomessa niitä. Ja se epämukavuus, mitä ihmiset kokee siellä yleisössä, niin naurattaa mua tosi paljon. Mutta se on hyvä, mutta siis en ole nähnyt kovin montaa keikkaa Erolta, mutta siitä mä tykkäsin tosi paljon. Se oli jotenkin niinku, niin erilaista, mitä muuten ehkä tehnyt. Ja sitten mä haluan nostaa vielä erikseen, että mä oon tosi ilahtunut, että Joonatan Pitkänen on palannut takaisin lavoille. Musta on mahtavaa, että se Joonatanin tauko päättyy. Joo. Onko sulla muita vinkkejä kirjoittamiseen kuin et kirjoita? Joo. Mä en noudata sitä. Sä voit lisää, jos sulla on joku show notes tai joku. Mä etin sulle. On yksi semmoinen kirja, mistä mun mielestä löytyi tosi paljon hyviä tekniikoita. Se oli Sally jotain, muistaakseni A Guide to Writing Good Jokes tai joku tällainen. Mä etin sulle sen kirjan, niin sä voit lisää sen jonnekin. Lukulistalla. Joo, niin siellä oli siis tällaista niin kuin mind map-tekniikkaa, että tehdään niin kuin keskelle laittaa se aihe, mistä sä kirjoitat, ja sitten sä teet siitä mieleyhtymiä, ja sitten sä teet niistä mieleyhtymistä, uusia mieleyhtymiä, ja sitten sä kuljetat ne niin kuin toisiinsa. Tämä on itse asiassa mielenkiintoinen, koska mulla on tähänkin niin kuin mind mappeihinkin lähtökohtaisesti negatiivinen suhtautuminen. Mä olisin yrittänyt käyttää sitä itse muussa kirjoittamisessa, ja mun mielestä on tuntunut tyhmältä, mutta tässä itse asiassa yhteydessä, koska sä voit hakea niin kuin tavallaan mind mappin ääripäistä esimerkiksi, että nämä, jos saisi jotenkin yhteen, niin taisi varmaan joo, siis hauska, toi on tosi hyvä. Sehän on, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, komiikka on pitkälti sitä, että sä otat kaksi asiaa, jotka ihminen tietää, mutta joiden välillä ei ole eksplisiittistä yhteyttä. Ja se yllättäen tuot sen yhteyden esiin. Et yksi mun lempikoomikoita, joka valitettavasti ei enää tuota materiaalia, on edesmennyt Mitch Hedberg. Ja mun mielestä silloin siis semmoinen juttu, mikä on ihan sen äärirajoilla, että miten voi ihmistä johdattaa, on siis I went to the store to get a candle holder, but they didn't have any, so I bought a cake.
jossa niin kuin sen kakun funktiohan yleisesti ottaen on niin kuin olla kakkuja syötävää. Ja tosi harvoin tulee eksplisiittisesti ajateltua sitä, että joo, synttäreillä kakku on kynttiläjalka. Jep. Ja se, niin kuin miten sen tuo esille, niin se luo sen hauskuuden siinä hetkessä. Ja tota, se mindmap mun mielestä on tosi hyvä keino hahmottaa niitä niin kuin yhteyksien rajoja. Että jos löytää sen yhden asian, jota yhdistää joku asia, mikä ei niin kuin normaalisti tulisi mieleen. Esimerkiksi mä muistan siellä verohallinnon keikalta, niin kun mä rupesin tutkimaan sitä, niin mä tajusin, että verohallinto tuotti silloin Suomeen tyyliin 40 miljardia dollaria, joka oli sattumoisin. Sitten mä rupesin katsoa, että mikä on 40 miljardia dollaria, ja sitten mä tajusin, että se on sama verran kuin Apple tekee voittoa. Ja sitten mä vaan totesin, että verohallinto tuotti Suomelle saman verran rahaa viime vuonna, kun Apple teki voittoa, mutta jännästi teille ei ole yhtä paljon evankelistoja. Ja tota, niin tämä on ihan puhtaasti se mindmapin kautta löytynyt juttu. Ja sitten kun sen tuo sen niin Applen piirteitä sinne verohallintoon takaisin, niin sieltä kautta löytyy se niin jännite ja se hauskuus. Tosi hyvä pointti. Mä käytän loppuviikon prokrastinoin sillä, että mä etsin hyvää mindmap-työkalua. Niin. Mä voin paljastaa, että kynä ja paperi. Ei. Ihmiset käyttää kynä ja paperi ihan liian vähän, koska se aktivoi aivoja ihan eri tavalla kuin se, että sä räpyttelet jotain. Kirjoitetaan sitä näin, kynä. Kynä ja paperi. Ei mitään, siis teknologia voi olla hyvä työkalu ja apuväline, mutta tosi usein kynä ja paperi on paljon parempi. Se on totta. Mä sain muutamia kysymyksiä, mitä mun pitäisi sulle esittää, ja lähdetään vaikeimmasta liikkeelle. Me käytiin tämmöinen keskustelu yhden mun kaverin kanssa, ja hän sanoi, että ei ole mielipidettä, mutta ehkä fiilis siitä, että yksilöllä mitä enemmän sulla on valtaa ja rahaa, niin todennäköisyys sillä, että sä teet pahoja asioita kasvaa. Mm-hmm. Onko näin? Mun käsityksen mukaan on. Joo. Juuri näin. Siis tämä tapahtuu niin kuin spektrin molemmissa päissä. Että jos sulla on niin paljon rahaa, että mikään ei tunnu missään, niin sä toimit moraalittomasti. Jos sulla ei ole lainkaan rahaa ja sulla ei ole toivoa siitä, että asiat vois muuttua, eli sun sosiaalinen status on tosi alhainen, niin sä toimit moraalittomasti. Ja tähän pakollinen disclaimer, mä en tarkoita, että köyhät olisi niin kuin lähtökohtaisesti moraalittomia, vaan mä tarkoitan nimenomaan sellaiset ihmiset, jotka on sosiaalisen aseman suhteen niin alhaalla, että heillä ei ole syytä olettaa, että he pääsevät sieltä ikinä pois. Silloin paras vaihtoehto on esimerkiksi niin kuin ryöstellä ja pahoinpidellä ja tehdä muuta. Silloin on aika julma maailma. Mutta vastaavasti myös siellä, että jos sä oot niin korkealla siinä sosiaalisessa statuksessa, että sulla ei ole syytä olettaa, että sä putoat sieltä pois, ja tämä usein johtuu myös hybriksestä. Mm. Että sulla ei ole semmoinen fiilis ollenkaan, että kohta mä putoan täältä pois, niin silloin sä käyttää moraalittomasti. Joo. Ostan ajatuksen. Mä mietin sitä, että toki siinä on myös kyse niin kuin tämän kysymyksen asettelun pohjalta, että voisi olla kyse kulmakertoimesta, mutta tämä niin kuin spektrin molemmat päät, niin ostan tämän paremmin kuin tämän oman kulmakerron ajatukseni. Mutta tämä on siis itse asiassa kokeiltu, aikanaan tehtiin semmoinen monopolitutkimus, jossa oli kaksi ryhmää, joista toinen sai niin kuin 70 pinnaa kaikista rahoista ja toinen sai 3 hunttia ja sinne lähti pelaamaan sitä peliä. Niin ne ihmiset, jotka sai aluksi kaikki rahat, ne tietenkin voitti sen pelin, mutta se, minkä takia he voitti sen pelin omasta mielestään, johtui siitä, että he oli niin taitavia pelaamaan. Siis se on ihan, siis rahalla on semmoinen ominaisuus, että se niin kun, se tekee meistä vähemmän empaattisia, yeah, ihan niin kun tutkimusten mukaan. Ja se on yksi vaikuttava tekijä tuossa, että minkä takia ihmiset valta-asemissa käyttäytyy niin kuin ne käyttäytyy. Joo. Yeah. Eli yrittää pitää empatia mukana, jos nyt sattuisi niin hassusti, että menestystä ja rahaa jollekin tulisi. Joo, ja siis siinä mielessä kannattaa, että jos ei siitä empatiasta välitä, niin kannattaa muistaa, että jos on empaattisempi, niin tekee enemmän rahaa.
Totta, totta. Mä oon kyllä jotenkin tota rahan kertymistä vastaan onnistunut taistelemaan ihan hyvin, niin se ei ole ongelma. Mä käsken sua, että sun pitää olla köyhä. Mä annan sulle luvan, että sä voit lähettää mulle tällaisia tekstiviestejä, motivoivia tekstiviestejä, jolla saadaan aktiviteetteja aikaiseksi, niin koska tahansa. Sitten tällaisia nopeita, helppoja kysymyksiä. Tero Honkasalo kysyy, että paljon menee penkistä. Niin mä huomasin, että siinä oli jatko siitä. Niin, siis kaikki muu on turhaa. Kaikki muu on turhaa. Paljon menee penkistä, kaikki muu on turhaa. En tiedä. Mä oon viimeksi tehnyt penkkimaksimin 5. luokalla varmaan. Ja mä oon kuitenkin niin kuin siis, mä pelasin fudista aikanaan 3. divarissa. Kaksi vuotta sitten siis. Kaksi vuotta sitten. Silloin taisi mennä joku 30 tai 40 kiloa. Penkki ei ole mun vahvuus. Mulla on vahvemmat jalat kuin kädet, mutta en mä tiedä. Mulla ei mitään haju, mitä paljon menee penkistä. Voidaan joskus kokeilla. Vaan, voidaan kokeilla, joo. Samassa penkkitilassa. Onko nöyryys yliarvostettua? Jukka Niemelä kysyy. Niemelä Jukalle terveisiä. Jukalla on muuten Stronghold nahkahousut, tiesitkö? Enkä ehkä olisi halunnut tietää. Tämä on, siis Jukka Niemelä on teettänyt itselleen Stronghold nahkahousut, josta niin kuin äärimmäistä arvostusta. Onko nöyryys, mä mietin tätä tässä tänne tullessa, että onko nöyryys yliarvostettua niin? Ja mä oon tullut siihen tulokseen, mä tulin tässä pohdinnoissa, että nöyryys on aliarvostettua, mutta se mikä on vielä aliarvostetumpaa on kehtaaminen. Aika hyvä. Eli pitää olla nöyrä, mutta kehdä. Joo, kun ihmiset sekoittaa nöyryyden ja nöyristelyn, tai nöyryyden ja vaatimattomuuden, tai nöyryyden ja semmoisen niin kuin alistuvuuden tai oman osaamisen piilottelun. Tai, et siis sun pitää olla sen verran nöyrä, että sä teet sitä omaa juttua. Ja niin kuin, mitä vähemmän sä koet, että sulle kuuluu, että niin kuin entitlement, mä en tiedä, onko sille niin kuin varsinaista hyvää suomenkielistä niin kuin vastinetta kokonaisuudessaan. Me puhutaan vaimon kanssa puolet ajasta englantia sen takia, että englannissa on sellaisia sanoja, jotka kuvaa sitä ilmiötä paljon paremmin kuin suomessa. Nyt kehuttiin paljon, niin sun englannin kielen taito on ihan järkyttävän hyvä. Kiitos. Kiitos, kiitos. Se on gangsterrapin ansiota osittain. Tupac Shakurille kiitokset siitä. Mutta siis se niinku sense of entitlement, se, että sä koet, että mulla pitäisi olla enemmän tai mulle kuuluisi isompi osa ja mun pitäisi olla pidemmällä ja noitten pitäisi ymmärtää, että miten fiksu mä oon ja miten taitava mä oon ja miksei toi asiakas ymmärrä ostaa, kun se ei näe, että se ei taju, että on niin vitu hyvä tuote ja palvelu. Ja niin kun, mitä vähemmän sä oot kiinni siinä, että mulle kuuluu jotain, niin sitä nöyremmin sä voit tehdä töitä, joka lisää todennäköisyyksiä sille, että sä saat paljon enemmän kuin se, mitä sä koet, että sulle just tällä hetkellä kuuluisi. Kyllä. Eli nöyryys itsessään on aliarvostettua. Se, että sä et aseta itseäsi muiden yläpuolelle. Mutta kehtaaminen on aliarvostettua. Ja jotenkin mielestä tässä nyt olisi paradoksi. Mutta jos näin on, niin koettakaa sietää. Ja niin kuin ystäväni Jari Sarasto on sanonut, paa kaikki peli! Mutta siis ihmisten pitäisi kehdata enemmän, siis niin kuin nöyristelemättä, ylpeinä siitä omasta osaamisestaan, mutta nöyrästi pistää sen osaamisen toisten ihmisten arvioitavaksi. Ja sen palautteen perusteella, mitä se maailma antaa, niin nöyrästi tekee töitä, kehittääkseen itseään ja tekemistään vielä enemmän. Tämä oli fiksuinta, mitä tässä podcastissa on tähän mennessä sanottu. Fakta. Faktuaalisesti näin on. Sitten vielä yksi kysymys. Tämä on 2-3-osainen. Oletko optimisti? Mikä saa sut tanssimaan? Huomaatko itse olevasi keskimääräistä älykkäämpi? Hämmentävää, koska tämä ei ole live. Näitä mun kehuja ei ole tullut, mutta vielä eetteriin, mutta Johanna Kukka on myös samaa mieltä. Tai oletan, että tässä on tämmöinen viittaus siihen.
No, mä oon käynyt, mä aloittan sieltä viimeisestä. Mä oon käynyt mensan testissä aikanaan, että mä tiedän olevani keskivertaista, niin kuin loogiselta päättelykyvyltä, niin tiedän olevani keskivertoa älykkäämpi. Ja mikä se oli, mikä saa mut tanssimaan, niinkö? Hyvä musiikki tai joskus jopa musiikin puute. Mä siis liikutan kehoani aika lailla niin kuin all the time, paitsi silloin, kun mä jumahdan sohvan nurkkaan tai työpöydän ääreen, kyyristyn johonkin ja sitten unohtuu liikkua ja sitten huomaa, että tuntuu tosi tunkkaselta. Mä oon siis harrastanut breakdanssia niin kuin on and off 15 vuotta. Ja niin kuin se niin kuin hip-hopin liikekieli on mulle jotain sellaista, mikä on tosi niin kuin luontaista ja tuntuu omalta. Ja se on mulle myös hyvä tapa niin kuin piristää kehoa, saada lisää energiaa. Saada, jos on sellainen fiilis, että nyt duunissa on sellainen niin vaikeita juttuja, että näitä voi osata, niin sitten pikkasen liikuttaa kehoa ja hakee sitä niin kuin jollain tavalla sisäistä voimaa, niin sitten yhtäkkiä huomaa, että hoidetaan sitä alta pois. Me ollaan ihan liikaa paikallaan. Joo. Mikä se oli se ensimmäinen? Oletko optimisti? Olenko optimisti? En. En ole. Mä koen olevani realisti. Tutkimusten mukaan lievästi masentuneet ihmiset, niillä on kaikista realistisin maailmankuva. Mä en tiedä, mitä se kertoo meidän maailmasta. Mut siis mä en ole pessimisti. Ja mä yritän niin kun suhtautua optimistisesti siihen, että pystyisi operoimaan todennäköisyyksistä käsin, mutta mun luonteen takia se on välillä vaikeaa. Ja mä oon kärsimätön luonne, mitä vastaan mä oon tässä yrittänyt pinnistellä ja sinnitellä viimeiset vuodet. Se, että noudattaisi niitä omia neuvojaan. Mä kuulin, että viisaus on sitä, että ottaa omat neuvonsa todesta. Mutta eikö optimismi ja pessimisti liity tavallaan tulevaisuuden odotuksiin? Eli jos olet läsnä hetkessä, niin sä et ole kumpaakaan. Niin tämä on nyt se, että miten me määritellään optimisti ja pessimisti. Mä koen, että esimerkiksi optimisti suhtautuisi tosi positiivisesti siihen ajatukseen, että ihmiskunta pystyisi esimerkiksi pysäyttämään ilmastonmuutoksen. Mm. Ja pessimisti toteaa, että kädet pystyy, ettei tästä mitään tule. Mä oon jossain siinä välimaastossa, että pitää tehdä aktiivisesti töitä sen eteen, että me voitaisiin mahdollisesti pysäyttää se, mutta mä en näe sitä todennäköisyyttä. Joo. Ja mä ehkä enemmän operoin yleisesti ottaen niin kuin todennäköisyyksistä ja niin kuin niistä harmaan asteikolla sen sijaan, että mä menisin ykkösen tai nollan välillä. Joo. Että mä niin kuin, että jos mun pitää päättää, että onko mä optimisti vai pessimisti, niin mä sanon, että en. Joo, hyviä vastauksia, hyvä keskustelu. Ainoa viimeinen kysymys oikeastaan tähän liittyy, tai kaksiosainen, eli kenet mun pitäisi kutsua tänne vieraaksi? Ja toinen on, että onko jotain, mitä sä haluat tässä mainostaa, puffaa? Sut löytää Twitteristä ainakin J. Paavilaisena. Ja onko jotain muuta, mitä sä haluat? No se mikä on nyt, mä ensin puffaan samalla, kun mä taustaprosessoinnilla mietin, että ketä tässä menee reilu kuukausi ennen kuin tää tulee ulos, eli kaikki myytävät tuotteet pitää olla silloin vielä saatavilla. Kaikki kurantit tuotteet löytyy suksee.fi verkkokaupasta, käykää sieltä ostelee kaikki, mitä on ostettavissa. Mulla on viime aikoina itse asiassa muutamakin ihminen todennut, mä siis itse tein pari vuotta sitten sellaista podcastia kuin Parempi tarina, ja löytyy iTunesista vieläkin, ja siitä ihmiset on kysellyt, että tuleeko sitä vielä, ja mä oon tässä miettinyt, että pitäisikö mä tuonne sukseen puolelle tehdä jotain vastaavanlaista, että katsotaan, että jos riittävän moni kehuu sitä esimerkiksi Twitterissä, niin sitten mä saatan innostaa. Toi on semmoinen, minkä mä muistan silloin, kun aloit tulemaan Twitterissä esille. Mä muistan ton nimen, mutta mä en ole ikinä kuunnellut, pakko kuunnella. Ja siihen ehkä, jos alat podcastaamaan, niin kysyn vaan rohkeasti näistä laatumikeistä ja muista, niin voi heittää sulle vinkkejä. Joo, Tomannilta löytyy. Mulla on himassa tuommoinen AT2020 USB+. Voin lämpimästi, Antti, suositella.
ei tarvii edes mikseriä, siinä on äänikortit itse. Mahtavaa. Kenet sun pitäisi kutsua kylään? Mun mielestä Jamie McDonald voisi olla yksi jonka kanssa, jos haluat komiikasta keskustella tai elämästä muutenkin, niin se voisi olla. Koita saada tuo Lindströmin Jukka kanssa, että jos nyt kun NVU loppuu, niin sillä on vapaa-aikaa ehkä enemmän. Paitsi se muuttaa, mutta toisaalta ulkomailla, mutta ehkä sen saisi kypellä sieltä, ja kyllä se tulee varmasti tekemään keikkaa Suomessa. Mun ymmärryksen mukaan se tulee keskittyä aika paljon stand-upia. Joo, noin tosi hyviä. Laitetaan heidät piinapenkkiin jossain vaiheessa. Kiitos Jyri, että tulit tänne. Mä odotin tältä paljon ja sain vielä enemmän. Tämä oli tosi mahtava keskustelu. Kiitos, mä mielellään tuun toistekin. Loistavaa, varmasti tulee kutsu. Kiitoksia ja hyvää viikon jatkoa sinne kuuntelijoille. Kuulemme ensi viikolla.